No niin, se olisi Mumex tässä taas, terve. Nyt olisi pimiä puintia, eli siis pimiässä puintia. Niin nyt tarkoitan muuten mitään pimiä puintia. Hei, tämähän. Ja ei tässä mitään, niin mä lähden nyt ensiksi kuivaajalle. Vien tässä pastia, mitä puita tuossa päivällä. Ja pitää muuten katsoa tuo laukku ensiksi, mihin mulla on juotavaa. En tiedä kuinka kauan puirahan, mutta tuolla kans joku on puimassa. Ja polterallaan samoille mestoille mennään, minne tuolla kaukana näkyy valoa. Mutta mä vien nyt tätä lastia tästä ekana kuivaajalle. Kaikki näyttää niin paljon erilaiselta näin pimiälle. Se on kyllä oikeasti niin jännä asia. Ja se on sikäli sama homma, mikä aluksi mua alkoi kiehtomaan tuolla vartijatouhussa. Täällä iskä on ja toisella raktorilla tullut kippaamaan toista isoa kärryä, minkä nyt sitten puitaan asia. Ja sitten samoin näihin, vaan tämä saadaan tipattu, että iskä jää sitten tänne. Iskä jää sitten tänne laittamaan tätä kuivaajaa. Mä teen tästä kuivaajalaitostakin jossain välissä luultavasti video. Mutta nyt ensiksi sais... Niin, no ensiksi ainakin tämä puintivideo, että katsotaan sitä sitten myöhemmin, mutta eiköhän palata tähän astialle sitten, kun ollaan tuolla puimassa. Itse asiassa ei päästykään puimuriin. Mä ajattelin, että nyt sitten hypätiin tähän toiseen reaktoriin tosin. Kärry saatiin tyhjäksi, mutta kun mennäksi nyt sitten tällä sinne puiskentelemaan. Tää on hyvä, kun meillä on täällä toisellakin kuivaajalla, tai meidän alunperin meidän ensimmäinen kuivaaja, sanotaan mikä näin. Ja kirjantakuivaaja, niin se on jo täällä valmiiksi ja näin, niin nyt tuokin saadaan taas päälle ja kärryllä. Yhdet toisetkin täydet kärryt on ja noita kärryjä sillä lailla riittää, etenkin nyt kun naapurikin on saanut puitua. Ja puitua jo kaikki, että meillä nyt on se semmonen, no mitähän meillä on? 45 hehtaaria olisiko vielä jäljellä sitten, mutta vähän oli liian turhankin ehkä vaihteenvaihto. Mutta ei muuta kuin suunta kohti pellolle ja nyt tavataan siellä sitten. No niin, on taas täällä kuivarin tykönä ja kärry on jotakuinkin sopivahan paikkaa tässä. Ja tuohon lopetettiin, kun luultiin, että lopetetaan päivälle nämä touhut ja eipähän me sitten lopetettukaan. Ja nyt oltaas tosiaan sitten niin kuin täällä, että täällä on nyt pimiä ja anteeksi vaan tämä kuvanlaatu on varmaankin huono. Action kamerat ylipäätään ei oo minkään pimeiden touhujen kameroita. Tuolla on perunapuimuri touhuus, sitten tuolla jossain on ainakin kaksi puimuria, tai ainakin yksi puimuri lisää. Ja on vähän muitakin touhua, ja täällä ei tosiaan ole kastetta. Täällä tuuloo, ei hirviästi, mutta edes vähän. Ja heti jos tulee kaste, niin pitää lopettaa, että toivottavasti päästään nyt puimaan edes nuo yhdet kärryt, mutta iskän nyt tänne tuloa niillä toisillakin, jos vaan. Jos niilläkin saisi sitten... Niihinkin sais sitten puitua, tarkoitan. Mutta niin. Hei, siinä. Montako koneet käyntiin. Mä en voi valitettavasti pitää radioa päällä. Tulee tekijänoikeusprobleemia. Missä on valokytkin? Mä en näe itsekään mitään. Mikä se on näistä? Toi. Joo, sehän se. Tuossa on työvaloa. Nyt on ne ledit, uudet ledit tässä päälle. Joo. Siellä palaa perävalokin siitä, tuli samalla päälle. Ja... Mä en tiedä kuinka paljon se on kerinyt viilentyä, mutta
liikkeelle tää vipu. Vedetään ylhäällä vaan kerralla, ykkösellä ja tyhjäkäynnillä pitää olla. Ja sitten saa lyödä kierroksia. Täysille vaan ne kierrokset on tässä tällainen vipu. Mä en tiedä kuinka tää nyt näkyy. Valitaan tällaistakin videota, mun on pyydetty. Niin... Tainnut ollakaan, kun tätä Kaarlea ja sitten ihan pikkasen oli Volmaria.
edellinen puintivideo, niin siinä taisi olla vähän volmaria. Ja sitten muuten tuosta kuivaajatouhusta, niin ei, sitä nyt ei tarvitse tehdä niin kuin videolla pimiässä. Että siinä käy ihan yhtä lailla päivälläkin varmasti, että kun se on nyt niin sama asia, että onko se yöllä vai päivällä, että se on niin pieni ero siinä. Tässä se on kuitenkin aika suuri, sikäli aika suuri ero, että niin. Mutta vähän niin kuin se jopa pöllyäisi tuolta, että toistaiseksi se meni aivan hyvin, että vähän liian pieni vauhti mun meikäläisellä tässä. Mutta tosiaan nämä ledit, niin tosi tyytyväisiä kyllä, että ne muistot tosiaan Saksasta nämä on ostettu ja näin, että ainakin tarpeeksi laadukkaita on kyllä, että tosiaan niin kuin sanoin, niin toistaiseksi ainakin hyvinkin tyytyväisiä näihin valoihin. Säiliöhön nyt, ongelmana on nyt vaan tässä, että säiliön valoa ei ole vieläkään katsottu. Ei ole kyllä monia päiviäkään mennyt tai mitään näin. Ja tässä on ollut nyt vähän kaikkia. No anyways, niin sitä ei ole kerin kattoa, niin ongelma on vähän nähdä tuonne säiliöhön. Jotenkin nyt kun täältä tulee niin kuin heijastusta niin paljon ja näin, niin se on vähän pieni probleemi. Se on itse asiassa pahin ongelma nyt tällä hetkellä tämän puinnin kanssa. Mutta näin kun tuo kiertää, niin se pitäisi olla aivan bueno. Siinä on nyt ensimmäinen säiliöllinen pimiä kuintia tehtynä tälle vuotta nyt sitten, että ei ole tätä tosiaan vielä tälle vuotta tehty tätä pimiä kuintia. Aa, meni se alkaa jo tyhjäämään, mutta pitääkö se nyt torvi sieltä aukasta kanssa, laitetaanpa muuten siitäkin palo siihen ja näin, mikä se siihen tuli? Tuohon lisää kaasua, tai siis tätä nopeutta. Niin mä siitä laitoin siinä pois. Aukastaan ja käydään vähän. Joo. Pitäis noita ikkunoitakin vähän nopeaa vetästä, mutta eihän mulla nyt ole tässä mitään sopivaa. Mutta tosiaan säiliöhän ei oikein näe, että kun meillähän on flexit tuossa päällä, niin ei moni auta, kun ei ole samalla yläilmoista. Mutta joo, ei täällä kastetta ole yhtään ja ei nyt kyllä liiaksi tuule. Kyllä näkyy tuolla esimerkiksi, että teille ei varmaan videolla nähty tuolla Ojanpientareella noita kaikkia shittiä, niin siellä kyllä heiluu. Että ja siellä kyllä tää jonkin verran tuulee, mutta ei voi sanoa mikään näköistä myrskytuulta. Näin niin kuin ei kyllä tuule yhtään. Siinä kun lopeteltiin, niin ei rupesin vaan katselemaan, nyt alkoi mukaan tuulemaan. Meinattiin lopetella tältä päivältä. Ei, me mennään vielä puihin. Sitten oli lähinnä mun idea. Muutenkin ehkä siinä sanoin kans, että pitää saada kans puitua sateen osaa. Villiheinäpaikat etenkin ja lakopaikat. Tai no niin, etenkin villiheinäpaikat. Tuolla metelissä. Ja sitten
keskittyä paremmin, sanotaanko näin. Ei mitään muuta kuin homma jatkuu. Bileet käyntiin niin sanotusti. Eikö se työ ole aina vähän sellaista bilettä? Bilettämistä. Ei vaan. Mä en tiedä mitä mä höpäjän. Mulla ei tällä hetkellä taas ole niinkään juttua. Mulla tuli tuossa yhtäkkiä muuten mieleen, että voisin sikeli tehdä jossain välissä jopa, siis tuli vaan aivan jännästi mieleen, että mitähän mä tekisin aivan sellaisen mykkäelokuvan, mykkävideon. Mä oon niinku heiluttaisin vaan morjestan ja niinku näin, että ei mikään, kukaan ei sanoisi mitään sanaakaan, siinä voisi olla jotain pientä musiikkia, sitten kuuluisi näin niinku, näin kun mä oon näin puimassa, eihän mä nyt täällä, jos mä yksin täällä puin näin ilman videointia, niin hän mä nyt täällä höpäjä mitään, niin se olisi vähän niinku semmonen ennäs vielä realistisempi, mutta sen mä tiedän, että se ei lähelläkään niin montaa varmastikaan kiinnosta. Se siinä on häijypuoli, mutta siis se olisi mulle taas vaihteeksi vähän erilaista. Etenkin jos mä en pistä siihen musiikkia. Niin, semmonen ajatus vaan tuli tuosta tänään mieleen. Toinen, toi terä, miksikä sitä nyt sanotaankaan? No, ylipäätään se koko terä, niin piti tuossa välillä vaihteeksi vaihtaa ns. Lennosta, kun sieltä oli yksi lappu lähtenyt, eikä siinä nyt kesken puintien aleta siinä lappua. Telelappua sinne lyömähän, vaikka tässä kytiskin on kyllä, niin hätävarana pistettiin sinne toi varaterä, ja huomenna oltaisiin lyöty sinne sitten toi terä takaisin, tai siis terälappu takaisin sinne toiseen, mutta nytkin mennään vaan tällä varaterällä, että toivottavasti nyt ei sitten terälaput lentele sieltä, että aivan mukavasti kyllä pöllyä ja sillasta, että siis mikäs tässä on puidessa näin pimiälläkään, kun on hyvät valot. Toi toinen pitkä valo muutenkaan näyttää vähän niinku sinne päin. Toimiiko siinä loppupeleissä toinen pitkä valo? Minkä takia se näyttää vähän jännältä koko touhu, mutta tällainen niinku pitkä valo on mukavampi puiden näkö vähän paremmin, että koska siellä tulee edes se pää. Tuntuu, ettei pää tule siellä ollenkaan vastaan ja näin, että tuota niin. Luultavasti jossain välissä annan tämän riskenkin puida. Vähän siitäkin syystä, että mä otin isommankin kameran joukkoon, että sain vähän laadukkaampaakin videota, kun mä nyt ei sekään oo mikään hyvä näin pimiällä, kun ei mulla oo siihen mä en oo vielä saanut siihen adapteria, että mä saisin isompiin kameroihin tehtyjä linssiä kiinni. Vähän niinku suurennuslasin mekanismilla toimii ne. Se saa silti niinku saman verran valoa niin kuin suuremmissa kameroissa sais. Eli ylipäätänsä niin siitä tulee niinku vielä suurempi kamera periaatteessa näin niinku valon saannin kannalta, mikä on aivan järkyttävän hyvä juttu. Tässä on muuten vähän lyhyempää, niin pitää laskea tuota kerilehtiä, kun ne on. Joo, kerilehtiä. Että heittää paremmin tuolle rummulle, pöydälle, sinne ylipäätänsä sinne, niin juurikin sinne itseensä sitä tavaraa. Mutta joo, semmonen olisi suunnitelma, että mä en yhtään tiedä, kuinka kauan mä meinaan nyt tässä kuvailla, ja mä en tiedä kuulenko mäkään, jos tuo kamera tuosta yhtäkkiä lopettaa, että pitäisikö mun muuten sen takia laittaa tämä tästä päälle tämä kello, että mä vähän siitä voin välillä katsella. Mä vähän tietäisin, että kuvaako kamera, että mä aivan turhaan höpötän, ja sitten mä olisin sanonut jotain tärkeämpääkin, ja sitten mä huomaan editoida, että eihän täällä ole kuvattu edes niitä, ja jotain tällaista, niin kuin mulla tuossa yksi päivä näin, kun oli puimaa, niin tämä kamerahan lopetti kuvaamasta ihan syystä, että tuota valoa ei muuten tuossa tarvitsisi olla. No, anyways, näkee vähän sinne. Niin, lopetti tämä Sony. Sony on tuttu siitä, että ylikuuminen 4K niin täydellä 100 megan bittitaajuudella niin kuvaa, niin vähän lämpenee. Että ei ole
prosessorin lämmönjohto Sony ottaa tästä prosessorista, kuvausprosessorista niin hyvin lämmön irti. No, ei mun tarvitse niin tärkeästi sitä selitellä, mutta anyways, niin ylikuumenee, niin semmonenkin probleema siinä. Mutta näköjään se kuva siinä aina vaan, että punainen valo palaa ja näkyy kuvaa, niin sehän on aivan mainio touhu. Mä en tiedä, kännykätkin tuolla vähän välillä täräjää tuolla taskun. Iskä toivon mukaan niitä soittaa, jos silloin asiaa. No just semmoista, että jos mä olisin näin niin normaalisti ilmaisena kuvaisin, niin mulla ihan varmasti soi radiosta joku ysärimusiikki. Ysärimusiikki, siinä on sitä jotain, hei. Jos tykkäätte ysärimusiikista, niin painakaa peukku ylöspäin. Mutta niin. Onks tänne muuta, tää on nyt sitten toinen säiliöllinen pimiäpuintia, joo. Tää on tää pimiää työtä, tämä justiin. Tää on sitä itseä. Siinä on vähän... Vähän nyt lennättää tuonne, pitää yrittää ottaa koppia. Koppia siitä. Ei liikaa kaasua, ettei tosiaan lennä eikä liika kovaa käännöstä. Siellä puimurissa, mitä on tullut säiliölle vielä tavaraa, niin tää elevaattorille ja näin päin pois, niin ei ne lennä siellä viimeksi. Vaan taas se vähän koittamaan, että... Ei oo kastetta, ei oo! Aivan mielettömän hyvä juttu, ei. Kun kattoo tuulen... Se ei taas sitten tuule kyllä. Se ei näe niinku tuoltakaan, että... Tuuli syttää, mutta... Mut en tiedä, ei oo kastetta, niin... Ei probleemaa. Sinne tulee tavaraa. Nää on muistaakseni tota... No 16 mottia siihen. Joo, ei mut mikä tasalaita. Tasalaitahan. Kyllä sinne tulee. Mä en muista minkä tässä 24-15 säiliö koko sille koneella. Tästähän sen muun muassa näkee. Tässä on tuo isompi 12-jalkainen pöytä, eli 3,65-metrinen. Mutta miten? Mun nyt tarvi tuossa taas olla sen yhtään enempää. Tarve vaatii tuossa, niin nyt voisi tästä lähteä sitten pakittamalla. Nyt pitää katsoa, ettei pöydän tuo nurkkaalla. Mä käytän puimurin perustustaa tuonne oikealle päin. Se vähän lähemmäs tulee. Tästä ei yhtään näin tällä hetkellä, että mihin se on se kuituraja tai kuitiraja. Mutta niin. Semmottiista. Sieltä vielä loppuu säiliöstä. Sen takia huono
hyvää laadukasta materiaalia, niin sen takia mä näistä puhunkin. Ja mun on tarkoitus keskittyä tällä kanavalla myöskin enemmän niin kuin valokuvaamisen ja videokuvaamisen opetusvideoihinkin, niin sen takia on vähän pääpaino tuonne tässä puheessakin tuonne teknologiapuolelle niin sanotusti. Tässä on kanssa saisi laskia pöytää ja tiedä edes kuinka leviä, että tähän vielä on puita vaan tässä palassa, mutta näin kun menee edestakaisin, niin laarikin tulee sellainen hyvä määrä, että tulee lähestäytyneen säiliön. Sitten kun menee tuonne ennen uudelle alueelle näin, niin sitten pitää kyllä jo tyyden iskenkään vähän katsoa, että toinen kattelu on vähän säiliöhön, että sinne kun pitää nähdä, niin se on nyt tällä hetkellä häjypuoli, kun ei ole tarvinnut ne niin kuin yötä myöden puida. Aha, muuten mennään vähän vajalla pöydällä. Mutta välillä häiritää niin paljon, kun se nojaa enemmän tonne, että siinä kohtaa sitä pitää ajaa. Katsoo vaan, niin hetkonen tuo jakolauta menee tuossa rajaa pitkin tuolta. No anyways. Mä voisin tätä vähän leventää tätä kääntymäaluetta tässä. Ihan syystä, että saadaan paremmin käännyttää täällä. Saa paremmin käännyttää, kun meinaa koko ajan mennä pitkäksi, niin ei se käännet oikein hyvä ole. Kyllä sinne säiliöi nyt kai tämän verran ekstraa mahtuu. Niin kai se niin pienessä kiinni on. Oho, miksi mä sammutin? No, meni jo. Mä oon pyrkinyt vähentään. Tuota peilistä vähän tosiaan. Nyt siellä riittää tilaa kääntyä kyllä. Tää on tosiaan sellainen spesiaalimalli tämä meidän sampo, että se tässä kun tuoltakin nostaa noita kerilehtiä ja nostaa pöytään, niin sehän lisää nopeutta, niin tää on sellainen automaatti, että ei noin uudekaan puimurit, ei niissä löydy tällaisia lisäominaisuuksia, että saa lisää nopeutta, kun vähän nostaa kerilehtiä tai pöytää tai aukaisoo torvea tai ei saa lisänopeutta, ei. Ei varmaan ole lisävarusteina sellaisia hienouksia, että tuolta niin. Huomaan näin, kun mä videoita ja puhun menemään ja näin mä mutkaalen paljon enemmän. Ja no, siis totta kai tekee helpommin varmaan mokiakin, ei siinä kun ei niinku, tai puimissakin mäkin nyt on tehnyt jo. No, on. En väitä, että onkin tehdä enemmän kuin moni muu mun ikäinen. Mut siis niinku muut, joilla on maanviljelystä ja ajaa puimuria ja näin päin pois. Mutta ihan hyvän määrän, että tämä puinti tulee sillä lailla aika hyvin jo tuolta, tai hyvinkin tuolta hermostosta, kun tuolta, miksikin sitten selkärangasta, niin se piti sanoa selkärangasta, niin pitää silti aina muistaa, puinnissakin on, puinnissa on ehkä lähes jopa tärkeintä, että tässä pitää olla valppaana näistä maataloustouhuista ehkä sillä lailla eniten näistä kaikista hommista, että ei tule jotain tolloa tuonne johonkin eteen ja sen takia pitää vähän paketella tai jotain tällaista ja niin kuin pitää seurata vähän kelan nopeutta ja tosta kun tämä vaihto joo, tosta sai sen puhaltimelle. En näe kunnolla tätä kuvaa, niin ei muista, että oliko se tosta. Ja näin päin pois, että tota. Mutta homma menee tähän asti toistaiseksi hyvin ja nopeudesta en tällä hetkellä ei saa sanoa, mutta veikkaan semmonen 4-5 kilometriä tunnissa, että näin kun tässäkään kohtaa justiinsa ei oo villiheinää, niin tämähän menee hyvin ilman ongelmia kyllä, että oltaisiin nyt tosiaan ei tuossa puimuri liian täyteen, niin kun vedettiin siellä jotain itsekin, mutta ei pitää sit tulla, että onhan tää niinku tämä pääsee just silloin kiertämään, mutta kun sehän siinä on, että välillä tulee enemmän tavaraa ja välillä vähemmän, että vähän riippuu kans kuinka hyvää on, että näin.
nopeaa koittain. Ja tuulen tilanne on sama. Sen tuntee heti, että joku nostaa asetta, se on merkä. Ei oo. Ai on mielettömän hyvä juttu. Minä aina vaan tämä kuvaa ja näyttää noille. Ei oo tullut taas katsottua, että... Niin kuin ei tää näytäkään, että kauan mä pitää kuvaa. Se näyttää akkua tuossa, mutta mä koitan kameraa. On se nyt lämmennyt, mutta ei se nyt liiaksi oo. Mulla on sen verran vilpoonenkin, että kamerakaan ei saanut sopimusta saada irti tämä kuvauksen sopeen näin. Silloinkin kun puitiin, niin silloin paistaa aurinko tuolta meidän kotopellolla. Ja se oli niin kuin lämmin ja hyvä keli, kun vertaan, että nyt on ollut. Mutta nytkin on aivan hyvä, kun levoa tuulu. Ja se on. Mä en tiedä, mitä toi kosteus on. Siinä 25 varmaan. 20-25, niin vähän riippuu kohdasta, niin mä voisin sanoa. Taas mä puhuin tuolla aivan turhankin kauan aikaa. Ja mä en tiedä, lopettaako tää kamera muuten kuvaamisen tuossa puolettomin kohdalla, varmaan lopettaa. Niin napataan astialle taas sitten jossain vaiheessa, kun tulee jäännäs asiaa tai on jotain päivitettävää tästä touhusta. Tuossa yhtäkkiä muuten tajusin, että eihän nämä action-kamerat pysäytäkään puolen tunnin kohdalla tai siinä ennen puolta tuntia joku 20 minuuttia näin, kun ei tämä ole järjestelmäkamera, kun järjestelmäkameroita ei ole tehty videointia varten. Mun edelliset järjestelmäkamerat on lopettanut silloin kuvauksen, mutta mun nykyinen ei lopeta, koska se on enemmän tehty videointiin, niin siitä on annettu se rajoitus pois, eikä se ole sitten kalliimpikin. Mutta tässä ei ole niinku samaa ongelmaa. Tämän vaan halusin teille korjata. En mä tässä kauan ajanut. Mä yhtäkkiä varmasti miettiin tosiaan, että ei tässä oo muuten sitä rajaa. Jos nyt sitten neljäs tyhjä, no kuitenkin seuraava tyhjä. No ei enää tosiaan laskenut kanssa. Ei siinä tullut mietittää, mutta neljäs kukkula, ettei kun sun neljäs tyhjä onkin sitten. Tai kukkula. Tai aivan miten vaan. Viides tosiaan. Viides tyhjelö. Ei oo. Piti hetken aikaa mukaan miettiä, että niin on kyllähän tuntunut helposti. Ei siinä ei oo, mutta ei se kyllä liiaksi tuulekaan. Hyvä kun ei oo kosteutta. Ja valot ja kaikki näkyy kauas ja näin. Ei tässä mitään. Kuudes tyhjä, mitä nyt sitten olisi, ja sitten on semmoinen siihen kaikki kohta, mitä siinä puitiin. Pitää siirtyä vähän tonne, tuolla on lato jostain, niin sen ympäriltä voi puida, ja on tässä vielä lääniä, varmaan vielä 6-7 hehtaaria, en mä tiedä, mitä tässä vielä on tässä samalla pellolla kaupungissa. No ehkä 5, en tiedä. Puolelle pitkä aikaa tuolla. Nyt näyttää siltä, että tuo on tässä kyllä. Ja onko tällä hetkellä muita poikkeja liikenteen? Ei ainakaan näy. En tiedä, kyllä sunnuntai-yönä nyt pitää tulla. Kyllä sunnuntai-yönä nyt kuimmat pitäis olla. Ne kummat. Sunnuntai maanantai välinen yö. Ja mitä lussi muilla? Keskittymiseen.
verran enemmän sitten ja näin. Sitten kun on ottaa noin pitkä pois, ettei ne häiritse iskää tyyliin. En tiedä yhtään, kuinka ne häiritsee siihen. Tavallaan huomaa, että mä oon huomannut. On vähän valoa. Valo siitä vaan. Valo ja valalaikka soi. Tyhjäämään ja sitten me keskitytään tähän ajamiseen ja välillä vähän katsotaan mitä siellä tapahtuu. Mulla on sinne jo valokin päällä ja näin vaan homma menee. Sen tähdyt on se, se lato on tuossa oikealla. Pitää ottaa vaan huomioon kanssa, ettei siihenkään törmää sitten. Että ensi kerralla kun tässä näin niin kuin menee, niin pitää ottaa huomioon, että iskäinen on nähty kuinka paljon tuonne taemmat vielä saa vettä. Että vähän näkeekin, mutta ei oikein hyvin kuitenkaan. Sitten tuossa kohtaa joku puraa, niin ei tule myös sillä lailla mietittyä tuon täyttämisen kanssa, että jos siihen vetää vielä näin niin kuin lennosta, mutta ei auta itkumarkkinoilla, että näinhän se menee. Vähän möyriä tampoa enemmän, mutta koittaa, ei siellä vissiin kasteta. Vähän pöllyvää siihen malliin, että ei olisi. En tiedä vaikka olisi tullutkin, että tiedät, tuli myös senkin takia, että voi jo. Meinattiin kyllä, että heti lopetetaan, jos kaste tulee. Ja heti lopettaa. Siinähän on se ongelma, että jos kaste tulee ja näin, niin menee helposti tuemuritukkoon ja jotain rikki ja remmit alkaa luistaa ja kaikkea. Mutta ei pidä senkään takia kasteella puida ja etenkin vielä lakopaikkoos ja kaikessa ylipäätään lako nyt meinaa muutenkin olla märkää, niin vaan. Mä en tiedä, mitä häjy sanoa, kun siis sitten tuo torven tai tämän laari tyhjön kanssa sinne laariin ei näe. Mulla on kyllä, kun mulla on valokuvausvehkeet niin sanotusti joka, mulla on mun oma valokuvausrippu, niin mä saan siitä kyllä näen jokahan tuo tyhjää lopettaa, kyllä mä luulen, että se alkaa olla tyhjää. Yes. Kun tullaan päähän näin, niin mä en tiedä kuinka päin tätä nyt menis puimahan sitten tuota niin. Ihan sinne päin. Sehän iske näytti, että tänne päin. Täällä näin ei nyt mitään. Niin no joo, näin päin se kiertää tätä. Joo, nyt mä ymmärrän tätä latoa. Mä nyt tuleekin lato vastaan tässä näin kun mennään. Ja silviissiin. Mä nyt taaskaan sitten tiedä, jos tämä kamera lopettaa kuvaamisen. Tai siitä kuuluu se semmonen pieni ääni, mutta näin kun minä höpötän tässä päälle ja höpötän tässä päälle tosiaan ja no kamera nyt ei, kamera kun radio nyt ei höpötä ja kun videolla sitä en pidä päällä ja puimurin höpöttää menemähän ja näin, mutta nyt pitää olla siitäkin mielessä valppaan, että tässä ei ole niinku peltoa oikein loputtomasti, että vaikka tuonne ei, tai niinku, vähän niinku näki, että loputtomasti olisi peltoa, että aina vaan tulee lisää ja lisää. Ja tulee tää jossain vaiheessa lato vastaan. Että niin se pitää ottaa huomioon, ettei mene latoon asti ja näin.
mikä elukka noita tonkii noita latojen reunustoja ja näin, ja tuokin oli. Joo, siinä näin mä piti vaihtaa muistikorttia, kun mä en tiedä lopettiko se kuvaamisen sitten tuossa tota. Mä en oo itsellis ihan varma mihin ne kohtaa. Mihin kohtaa se tosiaan lopetti kuvaamisen. Mut tota niin mä, siinä oli mä puhunut, että varoa noita pesukarhoja ja näin päin, koska mulla ei ollut oikein aikaa, kun mulla on lennosta otettu ja näin, niin vaihtaa akkua. Mulla oli, että akku tuli täyteen, eikö tyhjäksi. No akkua vissiin vielä jäi, mutta mä ne vaihdoin sen silti. Sitten mä rupesin, yritin ruveta kuvaamaan, niin eiköhän sä piipannu, että muistikortti täynnä. Että no nyt on kummakin vaihdettu ja nyt on hitaampi kortti, että laatu on pikkasen huonompi, mutta lähes sama, ettei se nyt sillä lailla ole suuri tuo ero, ja aina vaan on niin kuin, että saa jatkaa puimista. Niin mä puin tämän kärryn täyteen ja sitten saa iskä puida toiselle kärrylle, ja siinä kohtaa on ottaa järjestelmäkameralla tehdä komiampaa videota. Mä oon tehnyt tähän kummallekin puolelle hyvin tilaa tähän ladon kohtaan ja näin, että vähän kääntymällä mä tänne meen tänne, mutta yritetään mennä pehmiästi, niin se ei haittaa. Ja niin muuta kuin homma jatkuu. Mä en tiedä mihinkä iskeletti toisen kerran, että se on jossain tuolla päässä kai. Se on hyvä, kun ei näe mitään, mutta tosiaan kun on näin kameravehkeisiä ja näin päin pois, niin mullahan nyt on laukussa sitten kameralaukussa taskulamppua, valokuvaajan perustarvike ja tuolta tällaista, että monitoimityökalukin siellä pitäisi olla, mutta viimeksi kun mä yritin sitä ehtiä, niin ei se ollut, mutta kyllä se mun mielestä siellä pohjalla, ei se siellä pohjalla mun mielestä on, että mä en vaan kunnolla sitten ehtinyt, mutta se on vaan sellainen huono, varmaan yli 10 euron monitoimityökalusysteemi, että ei ole kyllä tosiaankaan mikään häämi. Ei ole lähelläkään kaikkea, ettei ole saksia ja pihdit on vähän häjyt ja kaikki on vähän häjyjä. Pitäis oikein kunnon letermäni hommata. Olis kätevä joka touhu, kun se sitä saas kantaa pyöllä aina. Tai aina ja aina, mutta ainakin melkein aina. Että ainakin lähes aina. Mutta tosiaan, mikäs tässä on päästämässä, että taisin päästäessä korjataan, jos oikein hienosti halutaan sanoa, niin mikäs tässä on päästäessä. Mä en tiedä, hyppääkö iskä tuolla toisessa päässä kyytiin, että se voi ottaa toisen reaktorin sitten haltuunsa ja ruveta laittaa nuo pitkät muuten päälle, kun ne oli päällä. Aha, hop, se on tossa tuo. Häjy oikein nääräkin, kun rajat, että niin mihin se nyt on se uimaraja. Että pimeä touhu ja huonoja puolia. Ei tää tosiaan. Ihan omia peltoja ollaan uimassa, että ei tässä ole mitään pimeää muuta kuin pimeää touhua on vaan muuten vaan. Iskällä näköjään siinä kätevästi ottalampu. Mä ajattelin, että tuloakohan se kyydis sitten tuolta toiselta päästä, mutta ei näköjään. Se menee ottalampukaan tuossa päästelöä menemään. Kätevää sitäkin on pitää joukkoa. Että iskä pitää kans aika hyvin näin tuota ottalampua joukkoa, koska se on tosi kätevä näin, kun yölläkin kun käy kuivaajalla tai näin pimiällä, niin ottalampu on tosi kätevä olla joukossa. Mä en tiedä tuokia jostain mistä Lelidistoresta, mä en mistä liian tommonen niinku, no, tehokkaampi ottalampu. En mä tiedä mistä se on hommattu. Joku semmonen, mun mielestä sen paikan nimi oli. Lumene ja enemmän kuin laki sallii näinen, mutta sanotaanko, että tarpeeksi ainakin. Siihen vois taas tyrjätä ja. Niin siinä mä ne oli tyhjäämässä tuon viimeksi, kun mä aloitin tuon kuvaaminen. En tiedä enää yhtään, onko se nyt kärryllä monta kertaa siihen on tyhjätty, mutta paljon ja vähän tarpeeksi. Mutta niin ei muuta kuin sinne vaan.
sitten, että kyllä kuivaajat saanut sitten työtä, että jos nyt tuossa tiistaina meinaa sataa, niin silloin toivon mukaan kuivaajat edes saa tehdä töitä, jos me nyt sitten ei silloin puida, niin tai he me nyt sateella puida, mutta jos silloin nyt siis sataa, niin silloin puida, että silloin pitää nyt jotain muuta keksiä tai pitää välillä vaikka pikku paussia, pitää välillä vaikka pikku lomaa, vaikka ei nyt oikein yleensä tähän aikaan kerkiä, mutta niin. Pitää katsoa, mitä tulemaan pitää, niin sanotusti siinä. Tuohon jääkylöön vähän turhan leviää, että nyt olisi hyvä ajaa vähän vajaalla pöydällä, niin tuonne puolelle jäi semmonen, kun jos sitä ei yhdellä pöydällisellä saa, niin sitten saisi kahdella mukavan vajaalla. Se voisi olla aivan hyvä suunnitelma. Muuten hyvin tuulaa, näkyy kun kasvusta heiluu. Aivan mainiota, aivan mielettömän upeeta ja makeeta ja mahtavaa. Tämä se on life, tämä. Yökyöpelöinti. Mä jotenkin tykkään niinku tästä yökyöpelöintistä. Tässä on semmosia omia pikku juttuja, minkä takia mä tästä tykkään. Onko tuo mahtuva? Onko se nyt liikaa? Voi harmi, kun siihen nyt piti sitä jättää enemmän. Ai mahtanu! Jaksaa! Vähän meinaa jää. Ei jää. Voi. Mä oon herännyt sitten edes pikkasen enemmän eteen. Ja voi että. Olis kiva, kun ei jäisi yhtään. Mutta tänne nyt joutuu kuitenkin kiertämään vähän niitä sieltä. Täskään nyt vitti pysähtyä käydä hakemaan niitä, kun täskin taas voi jäädä. Jaksaa! Ei jaksa! Ei saa, no onneksi ei olla ollut. Saa paremmin ilman, että ottaa noita olkia mukaansa sitten. Voi pitää vähän korkeammalti, kun ei ole nyt aivan riisyrääsynkää. Ja on tälleen, sanotaanko, että hyvää kasvustoa. Mikäs tässä oikeasti? Eihän tässä ole mitään. Vähän siellä pitää käydä kaahailemassa. No itse asiassa mä en tiedä, pitäisikö mun nyt jo tyhjätä ja sama kaikkia. No enhän mä saa. Miks mä en edes ylity? Tää mulle tuo toinen puoli. No, voi meni jo. Tässä tyhjäisin, alkaa tulee täyteen poka sitten tämä kärry aika hyvin. Ja sitten mä ajasin tuon tuosta ja sitten mä menin tuota toista reunaa, tulisin sieltä takaa. Siinä voisi olla ideaa. Mistä nyt video on haussiin? Tiedä menikö tämä kamera edes päälle? On se päällä. Tosiaan. Pääsen nyt iskään sinne rattiin ja voisin nyt järkkärikameralla ottaa vähän materiaalia. Se on mulla tuolla repus ja iskän ottavalolla, niin sillähän näki hyvin tuonne säiliöhön. Tää munkin teipata tää kameraa tähän, sellainen lamppu. Mutta hei. Meitsi kiittää kuittaa tämän videon osalta tai tämän live-pätkän osalta ja nyt mä laitan tähän jotain edittiä. Se olisi moikka moi, moi, morjens!
itse tämän eteen remmi poikki. Rupes kuulua tällainen ihme kilinen akorin tänne pihalle. Ja noin ajavat, että jostain takaa tänne. Niin joo. Sieltä ulos. Joo. Miten lopettaa sitten tältä yöltä kuin sitten sen takia. Joo, että kaikki meillä ei ole tosiaan varastu sitä remmiä, niin pitää nyt tosiaan tältä yöltä lopetella ja huomenna tai nyt on maanantai, niin pitää sitten hakia uusi remmi siihen. Mitään muuta ei ollut onneksi mennyt, että jotenkin kun näin varhaan ja mä en tiedä voiko se rikki, tai mä en oikein tiedä mikä siinä kolai, se ei ollut toi remmi, että siellä on joku jouti tai joku systeemi siellä toisella puolella. Ja toivon mukaan ei mennyt mitään muuta, mutta ei ainakaan mitä me katsottiin, niin ei ainakaan näkynyt mitään, että se olisi mennyt. Se vaan ihmeteltiin tosiaan sitä jännää kolinaa siinä. Mutta otan nyt, että tuolla remminvaihdolla on taas homma buen. Koneet on koneita ja koneet joskus hajoaa, että tuokin oli alkuperäinen remmi, että ekaa kertaa tuokin vaihdetaan ja näin. Ja mäkin siinä sanon, että viimeinen live-osuus, mutta eipä ollutkaan, että josko tämä oli sitten viimeinen live-osuus. Että tuo toinen kerran tuli tosiaan täyteen ja tänne sai puolitoista säiliöllistä, no itse apotarilla kaksi. Tänne ei paljon tulla, mutta ei tätä viiti tänne jättää jos. Jos se alkaa sitten satamaan ja näin, niin ei ne viitti jättää tänne kuin kuitenkin pari kilometrin päästä kotoa ja näin, niin jos alkaa sataa, niin sitten vähän kovempi homma lähteä sitten täältä hakemaan ja näin, niin kaiken ei ole lupattu, niin on se pare viedä sitten näin, kun on kumminkin kaksi kuskia, niin toinen toisella ja toinen toisella, niin kyllä se siitä puimuri pärjää kyllä täällä. Tää remmin joukkoa ja sen kanssa menee kaupoolle ja hommaa tosiaan vielä uuden remmin nyt sitten. Ja näin, että eikä et siinä mitään. Me ajellahan kotiaan ja katsoa, että josko toisenkin kuivainen voisi laittaa päälle. Ja ensi kiittää kuittaa. Hei, minä ensi videossa ja missä ikinä nähdäänkään. Se olisi. Moikka moi! Moi moi! Morjes! Jos haluat jatkossakin nähdä muuta videota, niin paina tilaa ja ilmoitukset päälle soittokellon kuvasta. Tulee aina ilmoitus kännykkään, kun on uusi video julki.